Tervetuloa Shakin pelaajan elämään. Olen Anastasia Kiininen ja olen paras nais-shakin pelaaja Suomessa. Ja nyt me lyysätään tänään pelin Shakki olympialaisista toinen kierros. Lyysän vain oman pelin tällä kertaa. Valitettavasti nyt mä joudun näyttämään pelin Chesscomissa, koska Lichess kaatui ja nyt me katsotaan Chesscomissa sen pelin. Oli siis, toi matsi oli Kazakstania vastaan ja pelasin valkealla, onko se, tuossa näkyy koko nimi, se oli Assaubaeva Bibisara ja hän on siis ollut 2 kertaa pikapeli MM naisten sarjassa voittanut ja sitten oli myöskin hopeaa nopeassa shakissa myöskin MM. Että aika kova pelaaja ja se on 2004 syntynyt, nuorempi kuin minä ja luvut on 2482, että kovempi vastus kuin edellisessä pelissä. Ja mä pelasin tällä kertaa E4 ja hän pelasi C5. Mä oon valmistautunut E5 ja C5, että se alkoi pelaamaan viime aikoina E5 enemmän, mutta tässä pelissä päätyi C5. Ja mä oon valmistautunut muun muassa tässä just niin kuin D6 ja G6, että piti katsoa aika monta muunnelmaa, niin en muistanut ihan kaikkea, mitä mä oon kattonut. Niin pelas D6 ja tässäkin mulla oli useita vaihtoehtoja, mitä mä olisin voinut pelata, mutta päätin pelata D4. Se lyödään ratsu D4, eli tämä on Najdorf ja ratsu F6, ratsu C3, A6 ja tässä on siis miljoona vaihtoehtoa, mitä valkeat voi pelata, että on A4 ja A3 ja joku H3 ja H4 ja torni G1 ja lähtee E3 ja G3 ja siis miljoona siirtoa, siis melkein mikä vaan lajillinen siirto niin kuin voi pelata valkeilla ja mä päätin, että mä pelaan ratsu B3. Joskus mun valkku suositteli tätä ja ajattelin, että se voisi kiva, kun se ei ollut pelikannassa. Että se ei pystynyt valmistautumaan siihen, mutta taas kun mä valmistaudun, niin mä näin, että häntä vastaan, Bibisaraa vastaan, on pelattu 2 kertaa just se ratsu B3 tässä asemassa ja hän pelasi ratsu BD7 ja mä katsoin, että mä pelaan tässä G4 ja sitten se pelasi H6. Ja sitten tässä mä just niinku, mä muistan, että mä katson koneella jonkun tällaisen linjan että, niinku, että näyttää siltä, että valkoiset nyt lyö ton tornin ja kaikki on hyvin, mutta tästä tulee lähetti G4 ja kone huutaa, että -2 melkein, että lyödään toi lähetti seuraavaksi pois. Ja tämä kuningas on aika toivoton tässä, että tulee seuraavaksi shakkia F3 ja sitten toi tulee roikkumaan tuolta. Että tämä oli huono. Niin mä muistin vaan, että mä päätin, että mä pelaan tässä A4 ja estääkseen just sitä B5 B4 siirtoa. Ja sitten se pelasi aika nopeasti B6. Mä siis valmistaudun johonkin tämmöiseen linjaan koneella ja sitten mä ajattelin, no, että joo, mulla on solttu vähemmän tässä, mutta mulla on jotain paineita, että mulla on toi avoin linja ja mä teen pitkän linjan ja vaikka mulla on solttu vähemmän, niin kuitenkin tässä voi pelata ihan rauhallisesti ja yrittää jopa voittaa. Mutta hän ei siis pelannut ratsu E5, hän pelasi aika nopeasti B6 ja tässä mä unohdin kaiken, mitä mä oon katsonut. Ja tässä alkoi sellainen luova pelaaminen. Niin mä ajattelin, että mä kuitenkin jatkan lähetti G2. Ja tässä vissiin kone ehdottaa daami E2 ja H4. Mun kävi mielessä H4, kun mä muistin, että mä katson jotain tollasta, mutta kuitenkin päädyin siihen, että mä voisin pelata lähti G2 ja tehdä lyhyt linnaa. Se pelasi lähti B7, sitten mä päätin
että mä pelaan daami E2. Ja E6, tätä mä ihmettelin myöskin, koska mä just muistin, että kone jo ainakin jossakin asemassa ehdotti jotain tollasta, niin että niin toi ruutu on tärkeä ja että estetään niitä F4. Mutta mitäs tässä? Tässä se ei tykkää just tuon F4 takia näitä. Ja tähän ilmeisesti tulee, ei H3 ei vaan, joo. Niin toi ratsu tippuu, joo. Mutta siis tosiaan niinku kone ei halua pelata ei, mutta just kun kuitenkin niinku olisi halunnut ehkä jotain tuollaista tehdä varmaan. Tai just pelata torni C8, kone ehdottaa. Ja mitäs sitten? Niin, odottaa vaan, että jättää vielä pelaamatta. Ei viittää. Mutta se on ihan inhimillinen, että sä haluat kehittää sen lähetin, niin joo, tollainen asema. E6, kone ei tykännyt. Mulla on jotain etua, mutta no, enpäs tiedä. Aika tasainen kuitenkin. Et mulla on kyllä tilaetu tässä, mutta ei sen enempää. Pelasin F4, koska just ajattelin, että mä en halua päästä tuota ratsua E5. Jos on jo pelattu G5, niin mä oon pelata nyt F4. Niin seuraavaksi pelasi torni C8. Mä pelasin H3, kone ei tykännyt. Mutta siis mulla oli tässä vaiheessa just niinku, että mä mietin, että teekö mä niinku lyhyttä linnaa ja minne mä sijoitan tuon mun tummanruutuisen lähetin. Että sit ei tulisi roikkumaan niinku tosta niinku missään vaiheessa. Ja pelkäsin myöskin, että se voi uhrata tähän ja sitten lyödä jossain vaiheessa E4, jos mä vaikka meillä niinku, ei, kun lähetti E3. Et mulla oli vähän niinku, mä niinku mietin tuossa, niinku, että tosi monta vaihtoehtoa asemassa ja mä en osannut päättää, että mitä mä teen, niin mä päätin niin olla H3 ja odottaa. Mä ajattelin, että se on hyödyllistä suojata tuota sotilasta, mutta kone vissi tykkää pelata H4. Sekin kävi mielessä, mutta sitten mä ajattelin, että mä en ole niin rohkea kuitenkaan pelaamaan melkein 2500 vastaan kovaa hyökkäystä. Et toki tässä joku G5 ja sitten G6 ideana, mutta en uskaltunut. Ja sitten myöskin just H5 ja tähän, niin sitten tämä ei ole niin selkeä, että me ei saada tuota ratsua pois täältä ja varmaan joutuu tekemään pitkää linnaa. Mutta joo, niin H3 kone ei tykkää. Se pelasi torni C7. Tätä mä ihmettelin. Mä luulin, että idea on pelata daami C8 ja lyödä C3. Mutta tota, idea oli pelata siis daami A8 ja mä missasin sen kokonaan. Ja kone tykkäsi, jos mä olisin pelannut lähetti D2, jossa on logiikkaa, mutta mä ajattelin, että ei ole väliä, että kumman mä teen ekana linna vai tota, lähetti D2. Ja kattoko hei, mä osasin paremmin, tai siis mä mietin, että daamisekasi oli se idea. Aha, nyt se ei enää tykkää niin paljon. Voi kone. Mutta siis daamisekasi kone tykkää, mutta daamia kasista. Daamia kasikin on ok siirto, okei. Okay. Okei, mä olin liian iloinen liian aikaisin. Niin daamia kasin, nyt se uhkaa jonkun verran. Niin mä päätin suojata, lähetti D2. Ja koska muuten se silloin jossain niin kuin ideoita lyödä ja pilata tämän mun sotilastruktuurin. Ja mitä sitten? Niin lähti D2, lähti ja sitten mä kehitin lähettiin. Mä sain tornin keskelle ja tila ei tule, mutta ei sen kummempaa. Tämä on just että vaikea, kun mulla ei ole mitään niinku ideaa. Ratsu H7, ratsu D4. Nyt mulla oli jotain niinku ideoita just pelata F5. Sitten se pelasi linnan aika nopeasti ja sitten mä tein järkyttävän siirron F5. Ja mä tajusin vasta, niinku, kun mä siirsin, että on niinku tosi kamalaa siirtoa. Mä siis laskin tosi pitkään jotain tollasia muunnelmia, mutta en osannut
arvioida näitä, että tämä sotilas tippuu, mutta tämäkin varmaan tippuu jossain vaiheessa, mutta kuitenkin toi Ratsu ei videossa on niin hyvä, niin ajattelin, että en ehkä mene tähän. Että mä lasken siis pitkän näitä, ja sitten jos se niin löisi, niin sitten mä tuun Ratsulla F5, niin kone tykkää myöskin. Niin. Mutta kone tykkää enemmän, jos lyö tällä ratsulla. Okei. Joo, niin sitten tornisuojat on E7, niin sitten jos ratsu F5, niin torni E8. Ja sottu enemmän mustilla, mutta kuitenkin tämä ei näytä niinku -1, eli on kompensaatiota tästä sotilasta, että mä arvioin niin kuin sinänsä oikein tämän Eivis-jutun, mutta ongelmana oli se, että hän voi pelata lähetti F6, ja hän tekikin näin pelissä, ja nyt puhaltaa ratsua, mä suojasin sen, mutta tässä oli ongelma, että tässä olisi voinut pelata torni 8, niin mun ideana oli lyödä, ja sitten mä olisin tajunnut tässä, että voi vitsit, että tämä on aika huono, että toi E5-ruutu on niinku ratsulle ja lähetille niin hyvä. Ja mustilla on kaikki tosi hyvin. Mä ajattelin, että se menisi tähän, että mulla meni kaikki pieleen, mutta sitten se yhtäkkiä pelasi E5, joka oli aivan järjetön mun mielestä, koska tämän ruudun mä olisin halunnut tietenkin, kuten sanoin ennenkin, ratsulle ja lähetellyt, se pelasi E5 ja mulla oli jo jotain toivoa tässä, että hei, tästä voi selvitä. Mutta se ratsu B3. Tämän mietin hetken, mutta mä en tykännyt jostain. Onko tuosta vai? Mä en ole varma. Lyönti tähän. Voiko tätä Ei voi. Joo, ratsu D4. Okei, mä missasin tämän. Harmi. Niin mä pelasin ratsu B3, kun mä en nähnyt ratsu D4. Ja sit se vaan, kun mulla oli enää 9 minuuttia aikaa, silloin oli puoli tuntia. Sitten se laski tosi pitkään tätä ja sitten se päätti uhrata ton. Ja se oli järkevää, niin kuin, jos ajatellaan, että mulla oli kuitenkin aikapula tulossa ja tämä oli vasta 19 siirto, eli lisäaikaa mulla oli 20 siirtoa piti tehdä, niin se on aika vaikea. Niin mä löin siihen ja silloin oli siis kompensaatio siitä laadusta ja löin ja nyt tämä oli siis tosi vaikea tässä vaiheessa, mulla oli 4 minsaa aikaa ja kone ehdottaa, että mä löisin, mutta mitä sitten tähän? Tämä on Daami C4. Kiva siirto, mä en nähnyt tätä ollenkaan. D5. Toi on ratsu A1. Nyt on kyllä tällaisen. Joo, jos sulla on 4 minuuttia aikaa, sä et ikinä niin alkaa laskemaan ainakaan mitään ratsua ja 1 siirtoja. Mutta joo, koneen mielestä tämä oli paras. Mä ajattelin, että mulla on niinku strategiana, että mä yritän vaan olla syöttämät nappuloita niinku heti. Kone ei tykännyt daami D3. Idea on siis vaan niinku lyödä. Ei mitään muuta. Hän tietenkin väisti, koska ei ole edullista vaihtaa kamaa, jos sulla on sitä vähemmän. Sitten mä pelasin torni D1. Ei ollut hyvä siirto, olisi pitänyt vaan pelata heti C4. Mutta sitten mä vaan, mun piti saada siirtoja, kun mulla on 3 minsaa aikaa, niin mun piti vaan tehdä jotain siirtoja. Niin pelasin torni D1, mä uhkasin D6. Ja sitten se suojasi sen, eli mä vaan autoin hänelle laittaa nappulat hyville ruuduille. Sitten C4, ratsu F6, A5, lyönti, daami C7, ratsu B3, torni C8. Tässä mä hetken mietin, voisiko pelata C5, mutta Davidin jälkeen alan itkemään, koska sen vaan lyödään pois ja sillä on tosi kova keskusta. Niin suojasin sotilaan ratsu D2 ja nyt se löysi hienon siirron D5. Mutta musta tuntuu siltä, että se ei ihan laskenut sitä loppuun, koska se teki sen minuutistyyliin. Että jos katsoo niinku tähän, niin sitten näkee D5 ja
silloin 10.13. Eli paljon se on miettinyt? Joku vähän niin kuin alle minuutti tai vähän yli minuutin, koska tuli 30 sekkaa lisäaikaa. Niin se missas, tota, niin, mulla olisi pitänyt pelata Tornia F1 koneen mukaan ja kestää tämän jotenkin, mutta mä löin, mulla ei aikapula, niin mä en nähnyt mitään tässä vaiheessa E4, mutta sitten D6, eli ideana on siis, että jos mä lyön, niin sitten tulee daamin G3 ja sitten siellä on järkyttävä torni C2 ja tulee matti. Niin, niin mä yritin estää sen ja musta tuntui siltä, että se missasi tämän siirron, koska se ainakin ilme näytti siltä, että nyt niin kuin on syötetty tämän asian. Ja sitten me nyt vaihdettiin daamit. Mulla on siis nyt tässä vaiheessa hävitty asema. Mutta mä jatkoin, yritin taistella vielä. Torni C7, ratsu B3. Ideana on pelata lähetti F4 ja lyödä lähetin. Se pelasi torni C3 ja ilmeisesti se syötti, mä pelata lähetti D2 ja mä uhkaan tätä. Ja tästä alkaen mä en niin kuin pystynyt yhtään arvaamaan mun vastustajan siirtoja. Että jotenkin mulla oli vaan niin vaikea niin kuin hahmottaa, että mitä hän on tekemässä. Mutta ei ne ollut niin kuin varmaan parhaita siirtoja, mutta tuossa se löysi parhaan siirron torni G3. Mä en nähnyt sitä, mä missasin tämän. Mä en nähnyt tota. Mä pelasin vaan kunkku F2, lähetti D6. No, kone ei tykännyt tästä. Okei. Okay. Se halusi, että se löysi ja noin. Joo, siis mä ajattelin, että sen sotilaan H3 olisi pitänyt lyödä myöskin, mutta heti ilman sitä torni G3-shakkia. Mutta joo, niin se pelasi lähti D6. Ja sitten mä ajattelin tässä, että okei, ehkä mä voin jopa selvitä nyt tästä pelistä, koska mä oon pelata tornia E3 ja mä yritän vaihtaa tornia. Ja nyt se löysi jonkun taas ratsu E4. Mä oon sellainen, että mitä tapahtuu? Mä löin. Se löi ratsun ja sitten mä pelasin kunkku E2. Koneen mukaan tornissa yksi heti uhataan. Mutta sitten, joo, mä en halunnut antaa tän niin helposti tai jotain. Mä en muista. Mutta joo, mulla oli minuutti aikaa, niin mä ajattelin, että jos mä lähestyn kuninkaalla sotilasta tonne suuntaan, niin sit se on hyvä. Pelasin kunkku E2. Sitten se pelasi ratsu F6 taas, en nähnyt tätä siirtoa ollenkaan. Niin sitten mä pelasin torni E3, mutta kone sanoi, että mulla on +1, eli mulla on jo parempi asema tämän jälkeen. Mitäs tässä tapahtuu? Miten? No okei, mä ensin ihmettelin, että mitä tapahtuu, että näin, mutta sitten mä voin tehdä torni F3 jälkeen välishakin. Joo, sitten noin. Ja mitäs sitten? Torni C4, hukataan tuosta sen ja seuraavaksi pelataan lähti C1 ilmeisesti. Joo, eli tässä mä olisin voinut vielä taistella edusta, mutta mä pelasin torni E3. Mä ajattelin, että jos sä et lyö H3 sotilasta, niin mä en anna sitä. Torni B2. Ja nyt mä tein viimeisen siirron ennen kuin tuli lisäaikaa. Eli kone tykkää torni C3 ja torni C1. Mutta mä pelasin lähetti C1 nopeasti ja vihdoinkin sain lisäaikaa. Ja hän pelasi torni A2, joka ei ollut ilmeisesti hyvä. Ja sitten mä lähdin vähän jaloittelemaan tämän jälkeen ja mulla oli ideana, että mä pelaan just kunkku D3 ja ideana vaan niin mennä kakkosriveä pitkin ja sitten lyödä ton C2-sotilaan. Mitäs kone taas? +1,5 melkein, niin mitäs tästä torni 3 lähti B4 ja miten se oikein aikoo voittaa tämän? A5 koneelle, niin se haluaa, että mä
pushaan nämä sotilaat, niin sitten varmaan G6 ja jossain vaiheessa joku Matti uhkauksia mahdollisesti. Okei, joo. En yhtään ajatellut tätä ennen. Mä ajattelin, että minun pitäisi saada se C2 sotilas pois. Niin se pelasi A5, mä pelasin kunkku C4, koska jos mä olisin pelannut nyt torni E2, niin olisi tullut ratsu D5, ratsu B4, joka on hieman ärsyttävä, koska se suojaa C2 ja sitten toi sotilas suojaa sitä ja kaikki on suojattuna, niin mä pelasin kunkku C4, estääkseen sen, että se tulisi D5 se ratsu. Se pelasi. Ja sitten myöskin mulla oli idea pelata kunkku B3 ja löydä C2. Sitten se pelasi A4 estäkseen sen. Ja mä pelasin torni F2. Mä aloin hakemaan sitä sotilasta. Se pelasi kunkku H7. Tuo oli musta vähän outo, mutta kone tykkää. Mä en tiedä, mikä oli se idea. Koska mulla oli vaan niinku ideana hakea ton E2, C2 sotilaan. Mutta kone ehdottaa, niinku, että tosta siis tässä on haarukka, mutta mä voin lyödä niinku tällä tornilla sen, niin sit jos lyö, niin sit tulee tää. Joo, okei. Selvä. Mutta mä en tiedä mitä väliä, miten mä haen sen sotilaan, mutta katsotaan. Torni A1, niin mä löin. Sitten se pelasi torni B1. Ja tässä mä en hirveästi keksinyt, mitä mä oikein teen, koska mä jotenkin... Mä en tiedä, mitä mä pelkäsin. Ehkä torni B3. Ja sitten haetaan ja toi roikkuu ja pelasin lähti B2, koska kuitenkin toi torni on myöskin vähän tyhmästi tuossa. Että se katsoo tähän kukkuu, niin mä halusin vapauttaa sen, että voisi lähteä jonnekin pois, niin pelasin näin. Sitten tuli A3 ja tässä mä en keksinyt mitään parempaa kuin lyödä vaan F6 sotilaan ja pelata torni A2 ja sitten tyytyä tasapelin, koska niin kuin, tässä mä ajattelin, että me toistettiin siirtot ja suostuttiin tasapeli, mutta siis jos vaikka noin, niin sitten mä ajattelin, että mä voin vaan lyödä tosta ja sitten se on vaan tasapeli. Saman verran sotilaita ja ei ole vaan yhtään mitään, kun vaan tulee tänne ja ei tarvitse tehdä mitään. Niin me vaan toistettiin tuossa siirrot. Sitten alkoi shakkailemaan ja tämä peli päättyi tasaan. Että tässä kyllä pelissä sattui ja tapahtui koko ajan ja molemmat teki virheitä aikapulassa ja oli tosi taktinen peli. Ja olen kuitenkin tyytyväinen lopputulokseen, koska kyllä mulla kävi tuuria siellä jossain vaiheessa, kun mulla oli aikapula ja vastustaja ei käyttänyt kaikki mahdollisuuksia voittaakseen mua. Mutta joo, kiitos, että katsoitte tämän videon ja miettikää tarkkaan seuraava siirtoanne. Moikka!